Hei, parallaan taas kaikki, on TCP täällä ja tervetuloa Atlanta Trashers Franchise Moden pariin. Jälleen aika uuden videon, jos edelliset katsomatta käykää tsekkaan ne. Toivottavasti teillä kaikilla oli oikein mukava joulu ja nyt on sitten aika taas viikonlopun jäljiltä lähteä työstämään videoita ja uutta viikkoa. Ensimmäinen kausi Atlantassa on edennyt siihen vaiheeseen, että ollaan helmikuun puolella ja hirmu hyviä kommentteja teiltä tuli. Siellä Eetu esimerkiksi ehdottaa, että pistetään Kostin ja McLeod alempiin ketjuihin ja annetaan Ruanille kunnon näyttöpaikka. Ruanhan meillä kokeili jo kakkoskenttää sen 12 ottelun verran. verran. Mutta se mikä me voidaan tehdä, niin me laitetaan Ryan McLeodin tonne neloseen. Me nostetaan Toni Pukka taas takaisin tonne kakkoskenttään. Kostin annetaan olla vielä tuossa kakkosessa. Me ei oikein saada, saada sitä mitenkään fiksusti pyöritettyä tuonne alempiin kenttiin. No toki jos Debrask tai Namesnikovi otetaan tuolta tuohon noin, niin sitten Kostin ehkä voidaan tiputtaa tuonne, mutta siitä ei suurempaa hyötyä ainakaan ole. Sitten siellä myöskin Ville sanoo, että ei reidata Domia tai ketään muuta, kenellä on tommonen pieni vaihtoarvo. Mä oon ihan samaa mieltä, että tällä hetkellä ei kannata lähteä, lähteä oikeastaan treidailemaan. Ja JPS Gaming sanoo, että armia pelaamaan ja alivoimaan, No niin. Tämä minä unohin kokonaan, että meillä jollekin oli täällä joukkuessa. Ja pistetään jolle tuohon Pukaan kanssa ja Kostinin kanssa kakkoskenttään. Ja tyrketään se myöskin tuonne erikoistilanteessa alivo kakkos kakkosalivoimaan McLeodin kanssa. Vaan se... se paremmin tuossa Kuokkasen kanssa ykkösessä. Tuossa kolme suomalaista ykkösaaveissa. Mikä Rakelilla oli toi 86 on toi puolustustietoisuus, 84, 85. 86. Aina tuon oikeastaan armialla toi, että se ei osaa blokata noita laukauksia. Muuten oikeasti se kyllä menisi tuohon ykkös ylivoi, yli myöskin, mutta annetaan olla näin nyt. Ei lähetä taaskaan ihan liikaa liikaa muokkaamaan noita. Oliko täällä joku muu, muu kommentti? Katsotaan. Joo. Makramies ehdotti just sen Max Domi ulos. Ja Ville, Ville sanoi kans tossa aiemmin, että do, kaupataan Domi tai joku muu laituri, kun niitä on liikaa ja me tarvitaan alivoima osaamista. Mutta kun niillä on niin vaha vaihtoarvoa, niin, niin... niin, Ehkä ei kannata lähteä, ja sitä paitsi, jos katsotaan tilastoja, niin meillä on omaan oman divisioonan kolmosena 26, 22 ja 5. Toki ei, ei mitenkään ihmeellisesti olla pelattu, mutta meillä on ollut suuntaus ihan oikein. Yli kolme maalia tehdään ja alle kolme päästetään. Ylivoima on ollut ihan tehokas. Alivoimakin on parantunut sinne liki 83 prosenttiin. Niin isoja vaihtoja nyt en kannata lähteä tekemään, mutta tuo haku tuonne kakkoskenttään ehkä on ihan hyvää. Hyvää, ja katsotaan miten se pukka nyt, se on kuitenkin ollut tehokkaampi kuin McLeod, niin se voi olla ihan hyvä vaihto. Ja sitten jos lähdetään tarpomaan taas tätä helmikuuta eteenpäin, niin mm, se tuonne Islanders-pelin päähän, niin mä katson sitten taas scoutit mikä on skauttauksen tilanne. Kaapo Kähkönen ja Montrealin kutonen. Ottava antaisi oman kolmosensa ja Watsonin. Kähkösen sopimus. Miksi se näyttää tuossa, että se olisi niin 2,6 miljoonaa? Mun mielestä meillä kähköisen sopimus on vähän isompi, mutta ylätään ehdottomasti toi vaihto Ai ai, Svenni Kovi. Loukkaantuu ennen kuin päästään yhtään peliä pidemmälle. Okei. Okay. No nyt tässä on sit se tilanne, että nyt se Druani saa sen näyttöpaikan. Ykköskentän oikeassa laidassa on Johnny Goodron ja Jesperi Kotkaniemen rinnalla. Druanin teho on 0 plus 1. Siitä... Sanotaan näin, että jos nyt ei näihin peleihin tee yhtään maalia esimerkiksi, niin sit, sit on jo ihmeellistä. Me aloitetaan tappiolla ottavalla, mutta pystytään voittamaan Predators, joka erottaa päävalmentajansa sen ottelun tuoksinnassa, joten ollaan voitu vaikuttaa vähän muiden joukkoidenkin tekemiseen. Columbus kotona, voitto hyvä. Vekaasi vieraissa, pystytäänkö jatkamaan? Edelleen haluaa Kaapo mutta me saataisiin Kähköstä kakkoskerroksen varaus. Ja Conor Sheary, Nick Dowd. No, otanpa hmm. vähän tarkemmin nyt tätä me, me, selkeästihän me voitettais tässä. Mut onks nämä kaksi pelaajaa nyt semmosia, ketä me, tuossa me tossa oikeesti itse ollaan haluamassa. Nick ei oo pelannu ollenkaan. Panosieri Shieri on pelannut, mut aika, aika heikonlaisesti. Sopis meillä vaan ykköskenttään. Vuosi jäljellä tuosta puolentoista millin diiliä. Ja Kähkenen ei ollut meillä meillä aika hyvä 19 pelin 7 voittoa, 9 2 2 2 4, 4 2 0 peliä. Mut jo pelkästään se, että me saatais kakkoskierroksen varaus Kaapo Kähkysestä tässä vaiheessa on aika kova. Nigdadilla on kolme vuotta taas sopparia jäl jäljellä. Aivan. Katsotaan, löytyykö täältä. Löytyisikö täältä joku järkevä vaihtoehto? Ketään niillä on muuten maalivahtainen, jos ne tarvii Kaapo Kähköstä? Ilja Samsonov, Skotti. Samsanovin Samsonovin rinnalle tarvii toisen maalivahin. Täällä ketään. Ketään järkevää pelaajaa, joka me voitaisiin ottaa. Anthony, Anthony Manson vois hmm, ois muuten, mutta sen 5,7 miljoonaa aika kova, kovaa. soppari ja meillä ei siihen ole va varaa. Toki Tom Wilson on. Tom Wilson on oikeasti hyvä. Sanoko kuka mitä tahansa, niin Wilson on oikeasti hyvä. Äh, ei täällä oikein oo. Näillä ei oikein oo mitään, niin mun mielestä me ei voida lähteä, lähteä tota, treidiä viemään eteenpäin niin hyvältä kuin tuo olisi tuntunutkin. Svennikovi voi palata. Tai Svesnikov, miten sen lausutaan. Mitenköhän meillä muuten kävi vekasia vastaan, en kerennyt nähdä. Nyt on mielenkiintoista nähdä Druanin tehot. Druanin tehnyt yhden maalin noissa pelaamissa ottelussa. Pelannut ykköskenttää ykkösylivoimaa. Come on Jonathan. Ei nyt voi olla oikeasti näin, että sinä oot noin huono. Otetaan on siihen takasi, Joka on kumminkin tehnyt 16 plus 16. Miten muuta armia on aloittanut? Kaksi syöttöä neljään peliin plus neljä. Aika hyvä. Miten kostin? 11 maalia. Ihan ok. Se on ihan ok. Miten se Jake Debrask, DeBrusque 14 maalia. Pitäiskö meidän... Voitais tässä tietysti lähteä yrittää tämmöstä vaihtoa, että me pudotetaan Kostin tonne kolmoskenttään. Nostetaan Debrask kakkoseen. Hakee sillä vähän Jakelle onnistumisia tossa. Pukka, Pukka on tehnyt kans yhden maalin. On kääntynyt plussalle, eli... Toi on ehkä ihan hyvä vaihto. Kokeillaan tämmöisiä pieniä viikkauksia. 1-0 voitetaan Vegasi. Miten käy Montrealia vastaan? voitto 3-2. Detroit vierassa hävitään rankkarella. Ei pahaa, sieltä saadaan pistejä siihen. Islanders voitto vielä. No tähän alkoi ihan hyvin. Kaksi tappiota, josta yksi vaan varsinaisella peliajalla. Ja kaksi jatkoaikavoittoa. 1-0 peli. Ja meillä on viimeinen vaihtopäivä on tosiaan tulossa tuolla. Rautaan katsotaan tarviiko me oikeesti edes tehdä mitään siellä viimeisessä vaihtopäivässä. Mä katson nyt noin scoutit kun. No niin, lähetäänpä sitten jatkamaan eteenpäin ja simuloidaan tuonne viimeiseen vaihtopäivään. Mulla on ajatus jotenkin, että me ei hirveästi tradeja nyt tehtäis kumminkaan. Ehkä me voidaan käydä kurkkaamassa, jos siellä joku on, mitä, mitä me voidaan tehdä. Voitetaan Edmonton. Kuten huomaatte, niin me pelaataan tosi hyvin tällä hetkellä. Pystytään voittamaan noita otteluita. Ehkä siellä nyt muutama, muutama sellainen kaveri on, jotka vie meiltä vähän liikaa rahaa. Rahaa ja tuota, sen takia... Tehän nämä ollaan varovainen myyjä ja avataan tuo viimeinen vaihtopäivä. Katsotaan mitä siellä on. Täällä olisi Claude Giroux, Bo Horvat. Aika jännä EA on muuttanut, nyt huomaa vasta. Tuolla näkyy Superstar X-Factorit vähän selkeämmin, on vähän pikkasen erilainen tämä tausta. Ihan loistava, loistava niin kuin tommonen, mun mielestä se ei ole ennen näkynyt noin selkeästi tuossa. Bertucci, Miller, Kadri, Carlson, Damba, Masin. Masini olisi ehkä hyvä semmonen, semmonen tota, puolustava puolustaja tuohon meidän joukkueeseen. Ilmoitus treidistä. Kälkäri, Rusiska Dallasiin saa pelaa, Radulov ja Hakaa. Radulov ja Haka päin siirtyy Kälkäriin. Aika kova treidi siellä heti. Carter Verheegi olisi tuolla myös. Mm, täällä nyt ei ihan hirveesti oo, oo mitään. Mä vähän selaileen ja mä katson, että löytyykö mitään mahdollista kauppaa. 2000 years later. Eipä kovinkaan monella joukkueella ollut palkkakatossa varaa ottaa meidän pelaajia, joten mä luulen, että me, me mennään tällä joukkueella kausi loppuun ja katsotaan sitten, mikä on tilanne. Muistetaan viimeisestä vaihtopäivästä ja katsotaan, tuleeko sieltä mitä isoja treidejä. Ryan Reeves tulee vapaaksi pelaajaksi. 80 ovella overall neloskentän pelaaja. Joo, mä en... Meillä ei oo kyllä Reevesille, Reevesille... tarvetta. Ei mitään isoja tradeja. Aika, aika outoa, outoa puuhaa. Mutta tämähän tietää sitä, että me päästään ihan hyvillä mieli jatkaa tätä meidän projektia eteenpäin näillä, näillä pelaajilla ja mennään, mennään eteenpäin. Vierasottelu Arizonaa vastaan. Hävitään 2-0. Hävitään myös Pittsburghille. Sitten voitetaan kumminkin Arizona. Anaheim okay, tekemässä Riley Nash. Okei, Nashkin on kokeneempaa kaartia. 32 Kasi kakkonen, mitä sillä on sopimusta jäljellä, ei sopisi meille kuin ykköskenttään, sillä on vuosi jäljellä, joo, vuosi lähe, jäljellä tota sopimusta, me ei tuosta sopimuksesta mitenkään hirmu paljon hyödyttäisi, paitsi jos me meinattaisiin, että me tehdään sille jatkopahvi sitten kauden lopussa, se on kuitenkin, mm ei me ei, ei lähetä, lähetä Se, sillä ei ole hyökkäyksellisesti meille hyötyä. Voitetaan Florida 2-1. Florida, Toronto ja New Jersey. Ai, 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 ai. loukkaantuu. Oi vitsin pimpulat. Kuka me saahan sen sentteriksi tilalle? Meillä ei ole piltissä vissiin senttereitä. Ei. Kumpi pystyy pelaamaan paremmin, kun mulla on paremmat aloitukset? 76. 69, eli me otetaan Max Domi. Max Domi tohon noin kakkosen keskelle hetkellisesti. Colorado voitetaan vieraskentällä. Toronto kotona voitetaan 4-0. Mutta hävitään nyt Jerseylle sitten 4-3. 36, 27 ja 6 meidän rekordi mitenkäs paljon meillä on, meillä ei, meillä ei ole itse asiassa tässä kautta hirveästi jäljellä. Me, me kausi tässä jaksossa loppuun. Mä katson noin scoutit nyt tässä kohtaa, mikä niiden tilanne on. Simuloidaan tuonne seuraavan kuukauden alkuun ja katsotaan mikä meillä on sitten tilanne joukkueen kanssa. Ollaanko menossa playoffeihin vai miten Hävitään Edmontonille. Mikä ei, ei ole hyvää juttu. Mitenkään toi Domi pelastossa ei varmaan kovinkaan kummosesti. En jaksa uskoa. Kukka on noussut jo 8.3 3 overalliksi mikä on ihan hyvää. Dallas ja Los Angeles, koti- ja vierasottelu. Rankkareilla voitetaan Dallas. Mitenkään vieraissa Kingsia vastaan. Voitetaan 4-2, loistava homma. Me ollaan kohta 40 voittoa tälle vuotta otettu. Buffalo kotona. Hävitään 3-0, ei hyvä tulos. Rakel on loukkaantunut, ai ai ai. Yllättävän paljon tulee loukkaantumisia. Kumpikohan tohon nyt kannattaisi ottaa Domi vai Druani? kumpi on pelannut ylipäätänsä 20 pinnaa? No, Domi on tehnyt 20 pinnaa kumminkin 46 matsiin. Mihinkä Druan on tehnyt 15 2, Max Domi. Ole hyvä. Max Domi saa, saa pelata. No, kumminkin puoli pistettä per ottelu, niin eihän se nyt hirveän huono ole. Rankkarella hävitän myös Kolumbukselle. Rakeli voi tulla takaisin. Se oli Domilta lyhyt visiitti. Se oli Max Domilta tosi lyhyt visiitti tuohon. Tässä Rakeli on muuten esittänyt? <hys> Aika kovat tehot kolmoskentästä ja ajatellen, että ottaa miinuksiakin jonkun verran. Tess de Brask. 21 maalia, se on ihan hyvä. Se on samaan verran kuin Sve Svesnikovin ykköskentässä. Kudro on tehnyt 27. Hmm. on kostin. 14 maalia. Armia, Armia on pelannut kyllä hyvin. 13 pinnaa 22 matsiin. Mietin vaan, että onko, olisiko sitten kumminkin armia parempi tuossa kolmoskentässä. Jos me tiputetaan se kolmoskenttään, ja rakeli tuohon kakkoseen loppukauden ajaksi. Katsotaan, miten, miten se tuo tulosta. Voitetaan jatkailla Montreal, mikä on hyvä Boston vieraissa. Hävitään 4-2. Nyt on tullut muutamia tappioita tähän näin. Detroit vielä kuun loppuun. Voitetaan Loistava. 40, 3-0. Loistava. 40-30 ja 7. Nyt meidän pitää varmaan vähän katsoa, että missä me mennään tilastojen puolesta. Kudro ei ole enää ihan piste per peli tahissa. Ja me ollaan viidentenä omassa divisionssa. Mikä mikä näyttäisi siltä, että me ei olla menossa playoffeihin. Me ollaan, me ollaan ihan liikaa Pittsburghin perässä kyllä nytten. Seitsemän pistettä. Ja Pittsburgh on toisella villikorttipaikalla. Vähän se toinen villikorttipaikan joukkue on. Katsotaan koko liiga osalta. Montreal 88 pinnaa missä me ollaan? Me ollaan 87. Mulla heti Montrealin perässä. Eli meillä on periaatteessa kyllä sauma. Periaatteessa kyllä sauma. Tää menee ihan taas sinne hintaalle. Mä en nyt ihan tarkalleen tiedä, miten noin menee noin systeemit. Mutta muutamia ta turhia tappioita mun mielestä tonne, niin sen takia ei olla, ei olla ihan, ihan parhaassa. Kudro 74 pinnaa, Richard Rakel 60, Sam Girard 56, Kotkaniemi 52. Eli meillä on neljä pelaajaa yli 50 pinnaa tehnyt tälle vuodelle, joten se on ihan hyvää. Nomesnikov 47. No Nomesnikovi on tehnyt 47 pinnaa neloskentästä. Mutta se on tehnyt 21 pinnaa ylivoimalla. Puolet sen pisteestä on tullut ylivoimalla mikä on aika jäätävän hyvin. Äh, Svennikovi 40, Forslin 37, Debrus 35, White 30. White on pelannut kans hyvin 30 pinnaa eikä ole ylivoimavastuuta ollenkaan. Kuokkanen 28, Serkatsevi pieni pettymys 28 pinnaa. Serkatsevi ei noissa aikaisemmissa äh, tota, franchiseissa, mitä mä oon pelannut ja mulla on ollut, niin se ei ensimmäisillä kausilla yleensä ollut kovin hyvää. Nick Heiki 27 pinnaa, Pukka 23. Mm. Toki siinä oli se stintti, kun se pelasi neloskenttää. Ja Pukka ei pelaa ylivoimaa, niin se varmaan vaikuttaa tuohon pistemäärään jonkun verran. Klim 21 pinnaa, mutta miinus 6. McLeod 20. Ei, ei ole ollut hirveän hyvää. Myers 20, Doumi 20. Domi on pelannut ihan hyvin 20 pinnaa ja 47 matsi, niin ei se huono. Vaikka on miinus 18 ja ei ole ylivoimamastuuta, niin Max Domi on pelannut mun mielestä ihan hyvin. Sitten mä katson ne scoutit taas. Jospa me saatais tämän vuoden draftistakin joku hyvää pelaaja. Onhan meillä sentään kolme ykköskerroksen varausta. No niin, nyt on scoutit taas laitettu toimimaan ja meillä on viisi matsia jäljellä. luulen, että me mennään, mennään itse asiassa matsi kerrallaan ja katsotaan, mitenkä, mitenkä meidän käy. Me tarvitaan voittoja. Ja Jesperi Kotkaniemi niin on loukkaantunut. Oi, voi, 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 voi. Max Domi. Nyt apuun, apuun heti tuonne ykköskenttään. Miten Voitetaan rankkareilla Arizona. Ja me ollaan, me ei olla varmistettu paikkaamme jatkossa, mutta ollaan tasapisteessä Flyersin kanssa. Ei, kun, mitään ihmettä, ei tietenkään tasapisteessä Flyersin kanssa, yhtä monta ottelua ollaan pilattu, mutta ollaan Ollaan kuusi pinnaa Flyersin perässä, mutta ollaan nyt siinä toisella fillikorttipaikalla. Ja Flyers itse asiassa seuraavana vastaan. Jos tämä pystytään hoitamaan, niin se tietenkin tietäisi hyvää meille. Miten käy? Eikä. Come on. Meillä on ihan järkkymäärä loukkaantumisia ollut tänä vuonna. No niin, eihän siinä sitten. Eihän sinne sitten, kun Jonathan ruania kehiin. Onneksi meillä on laajuutta nipussa, että siellä löytyy vähänkään parempaa pelaajaa. No hävitään 4-3 rankkareilla, me saadaan piste. Me ollaan edelleen, Flyersit varmasti jatkopaikkansa jo. Meillä on yksi ottelu vähemmän pelattuna. Rangers on pisteen päässä meistä. Kälkäri... me tarvitaan voittoja näistä matseista miten käy ja bruski voi palata ja hyvää niin otetaan Jake de Bruski takaisin tuonne Jonathan Druanin tilalle meneepä taas niinkun tiukoille tämä, tämä jatko jatko ja playoff paikan metsästys Kälkäri voitetaan 3-0 Huhu. Ollaan viel, vieläkin kiinni. Vieläkin kiinni. Siellä on Canadiensit ja Maple Leafsit kymmenessä pisteessä. Oikeastaan ne on lähimpänä. Nyt on Rangers, on pelannut Rangersissa yksi peli pelaamatta vielä. Eli meille riittää periaatteessa yksi voitto. Ja Maple Leafsit on pelannut jo 81 matsia koyo on 79. Eli jos me voitetaan nyt Devilsin, niin se voi jo riittää. Miten käy devilsia vastaan? Ja Debrasko on loukkaantunut uudestaan. Aivan mahtavaa. Tää on kyllä, jos me pudotuspeleihin mennään, niin ollaanpa siipirikkosena siellä sitten. Uhhu, miten ei puolustajaa sinne kuin laita hyökkää. Ja Druani... Ruan sinne, miten käy Devilsi vastaan. Hävitään 2-1. Ai ai, Canadiensit on tasapisteessä meidän kanssa. Ei. Maple Leafsit on kahden pisteen päässä. Oh no. Oh no. Viimeinen ja meillä on Pittsburgh vastassa. Oi voi. Viimeinen ottelu. Viimeinen ottelu. Kanadiensi. Siellä on me. Äh, Toronto hävis, joten Toronto. Eli se on joko Montreal Canadiens tai me. Näytästä siltä, että tasapisteissä me ollaan parempi. Simuloidaan ottelu. 48 voiton Pittsburgh Penguins meillä vastassa. Ja me tarvitaan tästä ottelusta voitto. Tai jos me hävitään tää, niin kanadiensi pitää hävitä. Pukka vie meidät 1-0 johtoon. Sillä on Kinkade maalissa Pittsburghillä. Pittsburgh vissiin säästää pelaajia tai niillä on loukkaantumisia myöskin. Oi, oi, oi. Miten käy? voitto tästä ottelusta vie, meidät pudotuspeleihin. Joissakin määrässä eikä tasapelikin riittää, Jevgeni Malkin ylivoimamaalilla tasoittaa ottelun. Mutta Colin White vie meidät 2-1 meille ylivoima. Pystyisikö tekemään ylivoimamaali? Ei. Ai, ta aika tasainen maatsi kumminkin. No niin, Jake Kensel tasoittaa sen pelin, mutta Shrenikovi vie meidät 3-2 johtoon. Oh, hermoja raastava viimeinen erää. Hermoja raastava viimeinen erää tulossa. 3-3, Teddy Bluger. Ei kai vaan pittsböckäänä vielä tätä ottelua. 10 minuuttia jäljellä. 3-3 tilanne. Pistekin voisi riittää meille. Aa, ah, jatkoajalle. Piste on varma, mutta viiden minuutin jatkoerää, miten käy? Kumpiko vie tän matsin? Jo jo Jonathan Ruan. Thank God we have Jonathan Ruan. Jonathan Ruan. <laughs> Ei ole todellista. Druhan 1 plus 1, Sergachev 2 syöttöi, Malkin 1 plus 1. Oh my god. Oh my ai ai. Miten kävi? Canadiensi häviis oman matsinsa, joten... uhu Mennäänpä päivällä eteenpäin. Useita Atlanta-pelaajia voi ottaa kokoonpanoa, eli... Eli... Emme, emme, haluta pois, me otetaan Max Domi. Kotkaniemi tohon. Ja... Niin hyvin kuin Druan pelaskit tuolla, niin me... Me halutaan... Jake Debras kumminkin. Tohon noin. Oho milloin kausi saadaan päätökseen. Buffalo Sabres on meidän vastustaja playoffeissa ensimmäisellä kierroksella. Katsotaanpa vähän tilastoja nyt tähän. Tästä jaksosta tulee pitkä, mutta mä uskon, että teitä se ei haittaa. Se näytän Goodrow 77 pinnaa, meidän paras pistemies. Richard Rakel 64, Sam Gerard 58, Kotkanimin 50. Kolme, 50, Svennikov 42. Joten aika hyvin. Paras maalintekijä oli Johnny Goodrow. Debrask teki 22 maalia meille. Jake Debrask oli hyvä. Pukkakin sitten nousi kumminkin. 17 maalia oli neljänneksi paras, viidenneksi paras maalintekijä joukkueessa. Ja mä luulen, että Pukka kehittyy tosta vielä, niin niin, niin, meillä on ihan käsissään hyvä sentteri. Ja varsinkin, kun kaveri ei ylivoimalla pelannut. Miten meillä maalivahti tilanne? Campbell pelasi 61 matsi, voitti yli puolet. 9, 1, 3, 2, 5, Kähkönen pelasi 27 peliä, voitti alle puolet. 9, 20, 2, 4, silti. 8, 0 peliä yhteensä meidän maalivahdella. Aika hyvää. Sitten kun koko NHL, niin eniten voittoja maalivahteessa Vasilevski, Andersen 42, missä on meidän, meidän Campbell 34 voittoa, ei ihan varmaan riitä Vesina tänä vuonna. Eniten ja Freddy Andersen, paras torjuntaprosentti Aiden Hill mutta Freddy Andersen eniten pelaannesta. Eli Andersenille todennäköisesti menee vesina. Sitten jos katsotaan puolustajat. Kuka on ykkönen? Victor Heidman 80 pinnaa. Erik, Karlsson 76. Kristalli Tang 75. Ekblad 67. Meidän, meidän kaveri Sam Gerard, tuolla 58 pinnaa. Pikkasen kympi ulkopuolella. Huolestuttavaa on se, että Kaikki kenttäpelaajat, kuka oli pistepörssi ykkönen. Nikita Kutserov 105 pinnaa, Braden Point 103, Conor McDavid 97, Ovechkin 93 ja Eichel 92 ja niin poispäin. Maalipörssi ykkönen on varmaan Ovechkin, kyllä 59 maalia, Kutserov teki 52, Matthews 51. Crosby 47 ja niin poispäin. Lainekin teki 39 maalia. Sitten jos katsotaan tulokas kenttäpelaajat, niin ykkönen oli Lukas Raymond odotetusti 73 pinnaa, Alex Newhut 67, K.K. Filt 60, Dylan Mercer, no Dawson Mercer 59, öö, Trevor Seegers 57, Phil, 57, Silinger 55, Anton Lundelkin teki 54 pinnaa ollen top 10, mikä Lundel jos oikeasti pääsee tuommoiseen 50 pinnan tulokas niin aika kova, saavutus. Meidän pelaajia ei, ei hirveästi täällä näy, kun ei päästy yli 50. Morris Sider puolustajan paikalta 50 tehopinnaa tulokas kaudelle. Aika kovat tehot, mutta ruuki kalderdrofi menee, varmaankin Lukas Raymondille. 70 pinnan kausia harvoin ruukiet vetelee kuitenkaan. Sitten jos katsotaan, katsotaan tuota äh, joukkuetilastoja. 43, 31, 8, eli 41, 39 meidän rekordi. 305 tehtiin. 262 päästettiin. Ylivoima 17,8. Alivoima 84,6. Me oltiin alivoimalla tosi hyvää. Kotisalto 21, 17, 3, eli 21 ja 20 vieraissa 22 19, eli snadisti oltiin vieraissa parempia. Viimeiset viisi, viisi voittoa, kolme tappiota ja kaksi jatkoaikaa siihen. Missäs meidän vastustaja Buffalo, katsotaanpa koko liikan osalta. Buffalo Sabres oli koko NHL:n paras joukko. Eli me kohdataan. Seuraavassa videossa, layoffeissa, koko NHLn paras joukkue. Toki ne tekee vähemmän maaleja kuin me, ne päästää vähemmän maaleja kuin me. Niillä on huonompi ylivoima, parempi alivoima, joten mielenkiintoinen sarja varmasti tulee. Mitä mu muuten tää meni? Oliko mitään yllättävää? Ehkä yllättävää ei niinkään ole se, että Toronto ei mene playoffeihin, vaan on se, että Calgary myöskin menee. Washington jää rannalle. Detroitilla oli tosi paljon hyviä nuoria pelaajia, mutta se ei vielä tänä vuonna riittänyt. Boston jää rannalle. Anaheim he menee huonoimpana playoffeihin. Kuka oli NHL huonoin joukkue? Vancouver Canucks, Dallas Stars, Nashville Predators. Keneltähän meillä oli ne ykköskierroksen varaukset? Nähänköhän me sen vielä tuolta meidän jostakin? Ei me nähdä varmaan. Me, meillä on Floridan Vekasin ja omaa. Eli Vekas, Florida oli koko NHLn kakkonen. Vissiinkin. Ja Vega, Menikö vegaaskin playoffeihin? Katsotaan vielä se. Vegaas miten niille kävi? Menihän näki playoffeihin, joten... Me ei kovin korkeita... Me ei, ei saatu draftilottoon... Joo, tota... ikkiä niin sanotusti. Joo, Florida oli koko NHL 2. Ja vegaasi oli koko NHL Monesco 11. Eli jopa meidän oma, meidän oma draftpikki on meidän paras todennäköisesti. Edellyttäen tietenkin, että, että niin kuin ei mennä pitkälle. Jos me mennään päätyy asti, niin sitähän me saadaan viimeinen draftpikki. Ja niin poispäin, mutta toivotaan nyt, että me saatais noin draft sinne jonnekin 20 kieppeisiin, niin voitais saada ekalta kierrokseltakin jotain järkevää, järkeviä pelaajia. Mut hei, painakaa jälleen peukkaa, tykätkää videosta, tilatkaa kanava, jos olette uusia, niin me nähdään seuraavassa jaksossa, kun on aika playoffit korkata. Mutta ei se ei täällä, kiitti seurasta. Morjens!